Omakotiasumista ei kylläkään kannusteta, että sitä vain verotetaan. Mutta tosiasiassa se pitää ottaa ihan oikeaksi vaaliteemaksi, jotta nyt saadaan jotain muutosta aikaiseksi. Moni meistä on varmasti unelmoinut omakotitalosta, mutta harvoin on ajatellut, miten paljon omakotitalossa asumisessa on kustannuksia. Otetaan esimerkiksi kiinteistövero. Se on ollut 90-luvun alusta Suomessa voimassa ja voimassaoloaikanaan se on noussut yli 300 prosenttia prosenttinousu on huomattavasti enemmän, mitä vastaavaan aika ansiotulot. Se osoittaa, että verotus ja maksut ovat nousseet nopeammin kuin ihmisten käytettävissä olevat tulot. Ja mikä pahinta, näyttää siltä, että trendi jatkuu. Kaikkia kustannuksia ei voida siirtää asumiseen. Luulen, että kansalaisten tietoisuus on herännyt. Mahdollisesti toteutettavat kotitalousvähennysten leikkaamiset voivat vaikuttaa kodin rakentajien remonttihaluihin. Kotitalousvähennys on ollut tähän asti menestys. Jos vähennystä leikataan, niin se todennäköisesti heikentää työllisyyttä ja lisää harmaita markkinoita. Korkojen oikeuden poisto voi lisätä Suomessa paitsi epätasa-arvoa ja lisäksi kynnys oma omakotitalon asukkaaksi voi kasvaa pieniä keskituloisilla ja se aiheuttaa epävarmuutta kansalaisille. Se johtaisi aikamoiseen epätasa-arvoon nyt tämän hetken asuntovelallisten ja tulevien asuntovelallisten välillä verrattuna aikaisempaan. Se on siis eettisesti arveluttavaa. Asuminen on ihmisten perustarve ja oikeus. Ihmiset ovat valmiita isoihinkin uhrauksiin oman kotinsa ja asumismuotonsa vuoksi. Valtio kyllä niin kuin pitäisi tarkentaa ja kuntien näitä menoja ja tulojansa tarkemmin, että ei syntyisi tämmöistä eriarvoisuutta, mitä nyt on, nyt on niin uhkaa näillä tavoilla. Me asutaan täällä leveysasteella Suomessa ja kaikilla on oltava kunnollinen koti. Jostain asumismuodosta ei pitäisi tehdä sellaista, jota, joka maksaa jollekin kansalaisryhmälle enemmän kuin toiselle. Tasa-arvoa tässä tarvitaan ehdottomasti. Neljä viidestä suomalaista haluaisi asua omakotitalossa. Asuntokannasta vain 40 prosenttia on omakotitaloja. Hollannissa 80 prosenttia kansalaisista asuu omakotitaloissa. Suomi on Euroopan harvimmin asuttu maa, Hollanti on Euroopan tiheimmin asuttu maa. Kuitenkin Hollannissa löytyy omakotitontteja. Suomessa ilmoitetaan, että pahin este on tonttipula.